Me mennään kohta sinne kierrokselle. Siis pääset kierrokselle. Ja niin poispäin. Mä olen siis noita. Ja nyt tulee mun kissa. Miau. Se on tein korvasta. Kattokaa nyt korvat. Hotellitettiin tekinen. Mä meikkasin meidät. Hauksane tänne. Mä meinasin äsken kuristua. Valitetankin. Mä olen kahvipannu, koska mulla on noita. Eiku. Mulla on noita. Mä meinasin äsken kuristua tähän mun koiviin. Joo, mutta on tämmönen pieni video. Koska jos mietit, me ollaan hotellissa vielä. Herättiin vasta. Mentiin eilen tuuriin ja menin sen jälkeen syömään. Sen pikagrillille. Mä halusin sen potukan. Siellä oli hyviä ranskalaisia. Katsokaa tarkkaan. Mitä erikoista siinä on? Käänny. Näin. Arvatkaa, minulla on samanlainen. Mä en tiedä, erkkomassa päässä tuolla. Onko se... Niin kun me herättiin vasta jotain 4:03. Onko se niin? Mitä? Ai yöllä. Joku päivä aamulla. Herättiin 10. Jos mietitte, miksi mä en oo kunnolla kuvassa. Mä laitoin tätä mun kaulahuivia. Elikkä mä olen noita. Varmaan huomaatte pisarissa. Aha. Mä tein kuu. Onks mulla se? Älä kerro mikä se oli. No. Missä kahvipannu? Kiinaa. Ai saameri. Ai vittu. Mä voin nyt näyttää teille yhden. Tällaista. Kyntialakka. Se on siis tällainen. Ja sä haluat lähettää kasvuilla. Tän oota, mä eikä laita tän numero. Katsokaa se älyväriä. Tän numero on... Oota hetken. Tää näyttää puurolta, kun mitä mä laitan sormeeni. Tää on vaan huono. Tää kasvaa. Tää... No. Miltäkö? Tää on fushia. Fushia. 13. Onko sä laittanut tuon sukas? Otetaanko muuta mukaan? Tää ottaa. Ei voida ottaa kissaa johonkin herättelyä mukaan. Ei voi ottaa tätä mukaan. Voi ottaa tää mukaan. Ei voida ottaa meidän oikeita kissaa mukaan kierrokselle. Koska se heti alkaa seurata meitä. Varmaan se koira alkaa heti seurata sitä. Ja kohta me käytiin äsken aamupalalla, ei koottu heti aamusta. Me luvattiin joka päivä siitä. Aamulla pompula alhaalta. Selvä. Se on ehkä video. Mutta musta näyttää oikein hienolta, kun tää pisanat on tässä. En tiedä, että miksi näin. Ihan kai se sama. Näkökään. Nyt, mitäköhän saadaan asiassa kierrokselta? Ihan sama. Kuitenkin varmaan karkkia. Mä haluaisin kyllä rahaa. Hei! Tuoin koko astian. Älä nyt näyttele kaikkea, mitä siellä on. Mikä tää on? Se on semmonen, mikä otan tolle meidän äidille. Kyllä rautana on. Sen. Jos mietin,
mistä me tunnetaan sen ja se on joku ilkeänä meidän hotellin huoneen viereinen. Sitten se on joka päivä meitä, siis joka aamu. Sitten puhutaan sängystä. Ja se tiputtaa myös kissan sängystä, kun mä nukutan niin sen vieressä. Arvaa mitä, mä nukahin tänään. Tosi hyvä, kun mä katsottiin illalla Trätsi loppuun. Sitten se nukahti, kun se oli possu vieressä. Possu. Sitten se otti yhden mun päästä kiinni ja veti sitä sinne päin. Onko näin? Eikö sitten oikeasti otti kaulasta kiinni ja veti? Näin. Nyt mä näytän ihan kaljulta. Niin näytät. Eikä se mitään haittaa. Täällä on hiuksia. Meillä on vettä täällä, mutta me ei saada juua siitä vielä. Nyt tää video oli tässä. Moro!